No niin. Aika syvällisesti nautinnollinen ja hieno tunne olla nyt tässä pisteessä, mihin tässä uittohankkeessa ja uittomuistelussa ja uittoasioissa on päästy. On päässyt kaivamaan historian arkistoja ja historian tarinoita ja kuulemaan ihmisten kokemuksia uitosta, mitä sieltä on jäänyt sitten muistin syövereihin ja uitto, joka 30 vuotta sitten lopetettiin. Mutta minä kerron nyt näitä videoita, joita aletaan katsomaan, niin kuntakohtaisesti, niin kerron pikkusen taustaa, mitä tässä on, että tähän pisteeseen on päästy ja mitä tässä on tehty. Kaiken kaikkiaan minä henkilökohtaisesti koen, että kun tässä tämmöisen tarinallisilla videoilla kerrotaan tämä uittotarina, niin tämä on tarvinnut tietenkin sen tässä tapauksessa, kun itse olen tehnyt sitä, niin oman innostuksen ja kiinnostuksen asiaan, kun on uittolaisen lapseksi syntynyt ja uittolaisten suvussa ollut, niin se varmaan lähtee sieltä. Mutta ennen kaikkea on tuossa kameran takana, kun on Jakola Janne, joka on ollut koko ajan kaverina tekemässä näitä videoita ja kaverina rakentanut niitä uiton tarinoita ja ollut sillä lailla mukana, niin ilman tämmöistä yhteistyötä, mitä meidän välille on syntynyt, niin nämä olisi jotain muuta. Ja sitten en yritäkään väitä, että nämä on parhaat, että joku aina tekee paremmin asioita, mutta me on Jannen kanssa yhteistyötä tehty tämmöiset uittotarinat ja niitä me nyt esitellään. Ja minun oma henkilökohtainen tarina on tavallaan sitten tähän videoilla kertomiseen, niin liittyy tuohon oman yliopistouraan ja minä, siellä mulla oli semmoinen työpaja kuin Arctic Inspiration ja minä siihen sitten virittelin asioita, että millä minä ikään kuin Lapin alueella, tällä arktisella alueella saisin dokumentoitua niitä juttuja, mitä me tehtiin, niin mä sitten kävin tämmöisen tarinamestarin tutkinnon Niemen Tapanin ja Poikelan Esan yliopistolla järjestämään ja sen tarinamestarin tutkinnon jälkeen mä tajusin, että tuli semmoinen tunne, että videoiden kautta minä saisin kätevästi ja helposti tehtyä ne työpajat sitten dokumentoiksi ja niitä löytyy sitten paljon nähtäväksi vielä sillä Arctic Inspiration hakusanalla. Mutta kun minä sitten jäin sieltä yliopistolta eläkkeelle, niin mä aloin sitten ensitöikseen pelastamaan Kemijärvelle sitä Uitto kolmosta, joka oli Kujanpään Martin kuolemisen jälkeen jäänyt vähän sinne niin kuin oman onnensa nojaan, että pelastaa sitä, kun se on kuitenkin viimeinen vesillä oleva niistä vanhoista höyryvarppaajista. Ja siihen yhteyteen sitten pyysin Pikkaraisen Juhaa Kujanpään Pirttiin ideoimaan, että miten me saataisiin tehtyä sitten. Ja näin jälkeenpäin minulla on helppo tunnustaa, että Juha oli se, joka sanoi, että unohdetaan nyt se Uitto kolmonen ja aletaan muistelemaan uittoa isossa kuvassa. Juhahan on paljon pitänyt tarinailtoja ja kerännyt Kemijärven alueen historiaa. Ja minä sitten lupasin antaa tietoni ja osaamiseni ja verkostoni siihen käyttöön, kun sitä alettiin kehittämään. Ja Ala-Jotsijärven Sepposen kirjoitti sen hankkeen ja Itä-Lampin kuntayhtymä lähti siihen mukaan. Ja Pohjoisen liideri lähti sitten tämmöisen EU-rahojen kautta ja sitä kautta syntyi sitten se semmoinen hankeidea, jolle haettiin rahoitusta ja joka sitten hyväksyttiin ja minun piti sitten hakea vielä työpaikkaa siihen ja vielä lähteä uudelle kierrokselle ja kerran eläkkeelle jääneenä se ei ollut ihan helppo päätös, mutta nyt kun tämä on tehty, niin on osin se hyvä mieli lähtee sieltäkin, että minulla oli oikeasti hyvä mieli, että lähdin eläkeläisenä vielä tekemään tätä ja se hyvä mieli lähtee ennen kaikkea siitä, että tässä on saanut olla niin uittomiesten ja naisten kanssa tekemisissä ja kuullut niin mahtavia hyviä tarinoita. Mutta se, mitä tässä ensimmäisenä tehtiin silloin alussa, niin tässä tuolla hankkeella itsessään on monta nimiä.
mutta kartan tein ensin, että on se alue, miltä alueelta näitä tarinoita ja uittoasioita kerätään. Ja tässä vaiheessa mä annoin sille nimen Uittomuisto. Ja täällä alapuolella on sitten EU-logot ja Pohjoisen Lappi-logot ja Etelä-Lapin kuntayhtymän logot ja Pohjoisen Leader-logot. Tämän ikään kuin alueen ja kartan ympärillä lähdettiin niin liikkumaan. Ja sitten näitä tarinoita, kun on kerätty ja kun aletaan puhumaan kuntavideoista, niin siinä vaiheessa päätettiin, että kun siinä on Sodankylä, Savukoski, Salla, Pelkosenniemi, Kemijärvi, niin tuotetaan jokaiselle kunnalle 10 minuutin kuntavideo, josta sitten kerrotaan sen kunnan uittoa. Niin, no lähtökohtaisesti mikä erottaa, kun uitto oli yksi uitto ja uitto oli tavallaan niin kuin firma, joka uitti yhtiöiden puuttaita, millä me saadaan ne sitten näyttämään erilaisilta. Niin silloin syntyi ajatus, että jokaisen kunnan alueella on erilaiset joet, erilaiset vesistöt ja osin vielä sitten kun on valjastettu ja rakennettu niitä jokia, niin ne on vielä erillä lailla se uitto nähtävissä siellä ja sillä lailla tultiin sitten tavallaan niin kuin tämmöisen, tehtiin johtopäätös, että saadaan se uiton iso tarina rakennettua ja kerrottua näiden kuntavideoiden kautta sillä lailla, että jokaisen kunnan alueella, kun se erilainen joki ja ne eri tarinat, niin katsomalla ja tutustumalla niihin kaikkiin, jokaisen kunnan erilliseen videoon, niin muodostamalla niistä kokonaiskäsityksen sitten siitä kokonaisuitosta, niin sitten muodostuu sitten tavallaan se iso tarina siitä koko uitosta. Kun osin vaikka esimerkiksi Loka- ja Porttipahan altaakko on rakennettu, niin sinnehän on paljon jäänyt asioita sinne veden alle, ei niitä pysty enää menen katsomaankaan paikan päälle. Mutta menemällä vaikka tänne Unarin taakse, taikka puhumattakaan Sallasta ja Sallan taakse ja katsomalla niitä jokia, niin voi niin mielessään kuvitella, että ne asiat, mitä on täällä tapahtunut Lokan altaan alapuolella, ne on samoja asioita, mitä täällä. Että tällä lailla tässä tavallaan pitää itseäkin haastaa sitten, kun sitä kokonaiskuvaa rakentaa siitä uitosta. Sen lisäksi sitten, kun näitä videoita nyt on kaiken kaikkiaan 15 ja päätettiin, että jokaisen kunnan alueella on 3 videoa, niin sitten siellä on 10 muuta videoa. Niin sitten kun me innostuttiin tähän asiaan ja sitä materiaalia alkoi tulemaan, niin sitten saatiin tämmöinen idea, että tehdään sitten erillisiä videoita niin paikan lähtökohtaisesti, siinä paikalla on tapahtunut jotain tai minkä ympärillä on niin helppo lähteä rakentamaan sitä uiton tarinaa. Tai sitten on joku henkilö, joka on siinä paikalla toiminut, niin sen ympärille. Niin plus sitten, ja voi olla, että jossain vaiheessa, jos katsoo kaikki nämä videot, niin voi olla sitten käydä semmoinen tunne, että tässä on niinku samaa materiaalia pyöritetty ja samaa materiaalia joutuu 2 kertaan käymään. Niin sitä ei varmaan niinku kuitenkaan loppusaatossa sitä on, mutta ei niin paljon, että ei se pitäisi kuitenkaan kyllästyttää. Että se koontivideo siellä, joka on, Janne muistaa mihin se tuli, tuliko se Savukosken Miekkakoskelle, kyllä. Puistola. Puistola, joo, kyllä. Eli Savukosken keskustaan museon eteen siihen videoon, niin siihen tulee sitten se video, mikä on se, me on käytetty sitä nimitystä dokumenttivideo, niin se on kerätty, leikattu sitten tavallaan näistä kaikista materiaalista yhteensä ja se on niin kuin, ikään kuin jos vaan sen yhden videon on aikaa ja haluaa katsoa ja tutustua siihen uittoon, niin se sitten kannattaa katsoa sitten se dokumenttivideo. Mutta nehän löytyy kaikki sieltä Itä-Lapin kuntayhtymän YouTube-sivuilta sitten, niin se on helppo katsoa sitten vapaamuotoisessa järjestyksessä, mutta tietenkin toivon, että nyt kun sinne tulee reittipisteet, mitkä minä käyn sitten kuntakohtaisesti läpi sen aikataulun mukaan, niin sitten toivon, että sitten kesällä yksin
isoäitinä, isoisänä lasten kanssa kiertämällä tai kavereiden kanssa, seurueen kanssa kiertää sen reitin ja käy katsomassa niitä uittopaikkoja, niin se kuitenkin sitten niin kuin, herättää tavallaan sitten semmoisia uittolaisille muistoja ja helpompi semmoiselle, joka ei ole uitossa ollut, niin helpompi ymmärtää niitä asioita, kun on sen videon nähnyt ja näkee sinne paikan päällä, että tässä on Tulvaveen aikaan jäisillä koparoilla tehty niitä ja näitä asioita. Mutta ennen kaikkea minä painotan, että tämä viesti ja sanoma uiton videoilla on, että uittolaiset kertoo sen. Uitto loppu yössä, että ei tulta suurin piirtein, että aamulla sanottiin, että ei tarvitse tulla töihin, että se uitto on viime yönä loppunut. Niin sillä lailla uittolaiset joutu sitten tavallaan sen oman työuransa ja mahdollisesti oman sukukunsa uittotarina joutuu unohtamaan sitten ja sitten on vähän tullut niin unohdettu tarina, niin nyt se nostetaan esiin ja toivotaan tästä, että se uittotarina lähtee elämään ja ne muistuttaa positiivista asioista. Minä keräsin tähän pöydälle muutaman semmoisen asian, mikä muistuttaa vanhasta uitosta ja pokaran otin tähän, kun muistan, että kulkujätkä kun tuli aikoinaan Lappiin, niin silloin oli siinä kurenauhan repussa, niin sieltä repusta törrötti tämmöinen pokaran varsi, niin tiesi, että tuo on uiton mies. Ja uitosta, jos uitto merkkasi kaiken omaisuutensa, niin jos joskus miettii, että mikäköhän tuo neliö on tuossa, kun on lyöty puukangin kylkeen taikka jossain äyskärin kyljessä on tai puuveneessä on, niin esimerkkinä, mutta yhtä lailla uiton lenkit ja kaikki, niin on merkattu tämmöisellä neliöllä, niin tunnistaa, että se on uiton tavara. Ja sitten viimeisenä sokerina pohjalla no, Savukosken kyläpäivillä, Pelevkosenniemen kyläpäivillä ja Sallan kyläpäivillä mulla oli tämmöinen mukana ja oli sitten arpalipukkeet, että joka arvaa tämän tai tietää tämän, niin mä tarjoan kylän pizzeriassa pizzan ja kellekään minun ei tarvinnut sitä pizzaa tarjota, kun kukaan ei tätä arvannut eikä tiennyt. Ja nyt minä sen paljastan. Tämä aikoinaan, kun minä ostin uiton loputtua, niin ostin Louelta uiton pirtin ja löysin sieltä venevarastosta tämmöisen kaukalon ja ihmettelin, että mikä on tämä kaukalo ja enkä keksinyt. Ja sitten menin naapurin siihen maalaistaloon kysymään Mauno Hannekselta, että tietääkö Hannes mikä tämmöinen on, minkä minä löysin tuolta jo lahoamasta, niin Hannes katsoi, no tiedän tietenkin. Tuo oli uiton pirtissä siinä oikealla puolella oven pielessä se mällikuppi, mihin laitettiin kuusenhakoja aina, ja jätkä kun tuli sisälle, niin ruikkasi sen mällinsä siihen, niin kuin suomalaisissa vanhoissa elokuvissa. Niin näillä sanoilla minä nyt tämän ensimmäisen videon tässä lopetan ikään kuin, niin kuin tämmöisenä muistutuksena historiasta, että aika muuttuu ja asiat kehittyy ja tulee uusia asioita ja vanhoja jää sinne taustalle. Ja niin tämmöinen meidän mällikulttuurikin on jäänyt jo sinne kauas taakse, mutta se tuli tässä uittoasiassa mieleen. Niin ei muuta kuin nauttikaa uitosta ja nauttikaa uittovideoista.